tutto quello che voglio andare. Ottimo. Ma domani mi sarà da cittadina mia, vedo da noi. Ja 6-vuotias, tää on vetänyt aika paljon. Metkun temppu, ilon aika. 10-vuotias ilon aika. Näitä kaksi tulojärjestystä ei ole vahvistettu esittäytymässä. On... Anteeksi, mutta millä perusteella nämä nimet on näillä hevosilla? Tää on eka kerta, kun me ollaan... Millä perusteella? Se on hevosten nimet vai? Niin. Se on, mikä niiden hevosten nimeksi on annettu silloin, kun ne on syntynyt. Eli never mind me. Sen nimi. Otetaan se. Mä en osaa lukea niitä kertoimia ollenkaan. 30 ja 30. Kiitos. Mä nyt lukea tätä, että miten tässä niinku luetaan se, että mikä on näistä kerroin. Se kerroin näköisesti se muuttuu sen mukaan, mitä ihmiset pelaa, niin se näkyy tuolla taululla tai tuolla tietokannassa. Okei. Ei ole mitään selvää. Torakles. Torakles! Passita kolmonen johdossa. No nous justiinsa. Ohi meni. Meidän olisi pitänyt tässä kohtaa laittaa jo vitonen sisään. Me ollaan Jesse tästä asti tappiolla. Ennen me panna rahaa tähän peliin. Vielä jatkuu, ei tää vielä loppu ollut. Loppu. 2100 ei ollut täällä. Matka. No 2000, ehkä 1200 tää. Ei nyt enää. Eikö? Ei. Se loppu on, no joo. Kaksi kierrosta. Siinä on oikeesti ollut hyvät massit. No ois ollut. En tiedä mikä kerroin oli, mutta jos se nyt olisi laittanut vitosen, niin olisi sitä enemmän kuin kympiä. Tätä jääpä voitti raveissa äsken, virtuaalisesti. Näkymätön tuoli, virtuaalinen voitti. Tää on eka kerta, kun me ollaan pelattu jotain tämmöstä, niin tässä lukee 11, eikö se tarkoita, että se on niinku voittanut äsken? Mikä se oli 11? Joo. Iceberg. Niin Iceberg voitti, mutta oliko se veikannut se voittajaksi? Joo. Oh, mistä sä saat? Eka siis, se eka oli ihan tavallinen, että siinä oli voittajana toi 11, ja sitten toka oli toi kaksari, missä oli 7 ja 11 kanssa. Näin siinä kävi. Kiitos, joo. Voitto. Pokardit. Tää nyt enää tehdä. Siinähän se oli.